Samaan aikaan tuon Turkin MM-rallin kanssa oli menossa noin Fudiksen MM-kisat ja meillä kun on nämä Anderssonit, jotka muuten ei ole veljeksiä eikä mitään sukua edes toisille, niin meillä tiimikaverina pitihän sitä lähteä sitten yksiltä katsoa Ruotsin peli. Ja kun Suomi ei ole kisoissa mukana, niin meidän piti periaatteessa liittyä heidän joukkoonsa. Yes, man. Jakob nerede? Vad har du bokat för? 6 först. Sen jarraa. Mikä sun on? No niin, nyt tehdään suomalaista penkkiurheiluhistoriaa. Me ollaan nimittäin täällä paikallisessa ravintolassa tiimikavereiden kanssa ja 20 minuutin tai jotain semmoista kuluttua alkaa Ruotsi-Kreikka jalkapallomatsia. Minä ajattelin kannustaa Ruotsia. Voitteko te kuvitella? En minäkin. Varianterna som låg på Aftonbladet, det är Marcus. Han skriver att han har fått som med Tulosveikkaus, Toni. SMS för kompisar och allt. Mikä se vastustaja oli? No se oli Kreikka. Han är Andersson. Han funderar på att han är 1-1. mindre populär än Muunapalaksi vähän niin rasti. No siitä, kato, ja keltainen kortti ja peli pelattu 1.20. Siellä näkyy uudestaan. Ei, siellä lentää. Halftime, 0-0. Are you happy? Not really. Why? Make a few changes in the halftime, in with Johan Elmander and Kim Källström, and we'll get some more offensive players, and it will be 2 goals in the second half. Much easier if they just score. A lucky goal from Peter Hansson. And official final comment. 2-0, what more can we say? Perfect start in the Euro Cup final. Mitäs meidän todellinen jalkapalloasiantuntija sanoo? Siis todellinen jalkapallo. Niin, jalkapalloasiantuntija. Tähän tulee tähän kohtaan, tähän alas tulee semmonen nimiplanssi, että Sorjonen, jalkapalloasiantuntija. Kyllä. No niin. Yllättävää lopputulos, yllättävää. Miten niin, kun mähän sanoin ennen peliä, että se päättyy 2-0. Sä sanoit 1-1. Mutta asiantuntija oli tällä kertaa väärässä, siksi oli yllättävää. Totta. Asiantuntija ei ole koskaan väärässä. Asiantuntija voi vain erehtyä. Niin, Ruotsi voitti matsin ja sitä tietysti saatiin sitten kuulla koko ilta ja vielä jopa seuraavana päivänä nuotinkin aikana saatiin muistutuksia tästä asiasta. Aurinko paistaa, keli on hieno. Matti, sulla oli jotain niinku oikea asiaa, mutta Ei, mulla on ikinä asia. latasit tommosen niinku säätiedotuksen tähän. Vähän viileä. Niin on joo, niin on. Karmea keli. Sweden 2, Greece 0. bollen i mål. In med bollen i mål. Den glider in! I örat. Den glider in, ja. Sweden
Greece 2-0. I'm still waiting. Team Finland. Yes, Whenever they have maybe tonight. Yeah, maybe tonight, yes. Or maybe next qualifying and next and next and next. Normally I have like this one.